Out. Toivottavasti, mä en tiedä, tässä valaistuksessa on jotain pielessä pahasti. Se on Edison ja M Grind. Tervetuloa seuraaja. Tänään mä teen videon. Tässä pitää päättää. Ja mä teen sen tosta diessauksesta. Tää on taas tämmönen vähän, käytin mielikuvitusta. Ja miksi mä puhun taas diessauksesta? Koska se on oikeasti isoin ongelma mun mielestä, kun kaikki käyttää digitaalisia interfeissiä. Mä diessasin tossa aika voimalla. Mulla on yleensä sellainen, mä selitän tämän nopeasti lyhyesti tässä workflowssa, että mulla voimakkaasti tulee se ekspressio siihen tekemiseen, mikä oli mun suunnitelma ennen kuin mä alan tekemään. Esimerkiksi jos mä haluan, että nyt nämä ässät kontrolliin, niin mä teen esimerkiksi T-diesserillä ja sit mä meen tähän SSLn omaan vocal strippiin ja siinä on diesseri. Ja se on kahdessa leijerissä heti melkein, kompression jälkeen tulee se vocal strippi. Se tulee aika smoothi. Diessas. Tämä on mun tosi hyvän kuulonen. Ihanasti diessaan sen pois sen ässä. Mä mietin sitä silleen, että se ässä kuitenkin korostuu sitten, kun niiden diessausten jälkeen. Mä näytän kohta ihan käytännössä, mitä se on. Mulla on vanha biisi, se Hate You-biisi, niin mä muokkasin vähän näitä sanoja eilen tossa. Ja mä äänitin sen ja mä tein 2 tunnissa siis laulut, virityksen. Mä en editoinut sitä, mä en siis taimannut sitä muuten. Mut kyllä mä viritin se, että sen verran editoi. Siis sain idean tosiaan tehdä tämän videon siitä, kun mä Danny Kirchille, joka on tosiaan ollut siis Billboard 3 yhdellä biisillään. Eli on credibility, painoarvoa on tämän ihmisen sanalla, voi sanoa. Niin hän sanoi mulle, että tää on liian diessattu. Ja mun täytyy objektiivisesti nyt tutkia, kyllä hänen nyt pitäisi tietää se. Sillä on vähän enemmän plakkarissa niitä vuosirenkaita tässä lajissa. Now I've been producing vocals for over 25 years. On many dance tracks. Numerous dance tracks I've produced vocals on have been hits. Top 10 hits worldwide. Mut mua kiinnostaa se, koska mä tykkään itse siitä soundista, kun se kunnolla diessaantui. Se mitä se sanoi oli tietenkin se, että S muuttuu niinku TH. S muuttuu TH:ksi. Ihan lausumisasussa. Et mitä se nyt on sitten käytännössä? Miten ihmiset sen sitten kuitenkin tulkitte? Se kuulija on mulle tärkeä, tietenkin. Ja mä haluan ottaa sitten itse sen, mä haluan tutkia, mä haluan kääntää tämän kiven. Eli se on tässä nyt se idea, mä käännän sen teidän kanssa. Eli onko se oikeassa siinä? Vai onko mun diessaus sitten, se smoothie, ihanan pehmeä, tämmönen diessaus, niin onko se parempi? Mä kysyn vähän ihmisiltä, se on siinä. Otetaan tähän semmonen hauska pikku twisti. Eli mä kyselen tämän päivän aikana mun ystäviltä, muusikkoystäviltä, kavereilta. Mä pidän vaikka niiden nimet salassa. Mutta mä kyselen, että miltä toi ässä kuulostaa sun korvaa. Ja sit tehdään vielä tähän perään vertailu. Elikkä jos otetaan vaikka se Losa Alexanderin Let's Go Brandon, siinä on ässä. Vanhempi biisi vaikka Tsiikiltä toi Mitä tänne jää. Ja sitten otetaan vielä Pehmin naislaulu, niin Pehmin Hei rakas esimerkiksi. Se on näitä modernimpia. Siinä varmasti on tosi, tosi hyvä tuottaja muuta siinä biisissä. Tuohon pieni shoutti. Tervetuloa. Mä pidän nyt tätä mikkiä kädessä, koska mulla on nyt tässä tämmönen äänityssetuppi ollut. Mä Rodella äänittelin nää laulut tosiaan. Ensinnäkin se, että kyllä Rodella, kun sulla on vaan hyvät pluginit, mikä tekee töitä sun puolesta, sun eteen, sun hyvän soundin eteen. Lisäksi sulla on hyvä ääni mahdollisesti itselläs. Totta kai siinä on muuttujia. Todella paljon muuttujia. Danny kehu just mun laulua. Mä oon iloinen siitä, että tykkäs mun lauluäänestä. Mä oon todella epävarma itse siitä, kun mä rupean puhumaan omasta lauluäänestäni. Ja mä pidän itteeni lähinnä vaan tuottajana, en niinkään laulajana. Mä en ole ikinä oikein pitänyt itteeni laulajana, mutta silti monet on kyllä kehunut mun ääntäni. Ja tää oli kiva kuulla Danin suusta. Positiivinen yllätys. Mutta anyway, tässä on aika monta kohtaa, missä on ässiä. Aloitetaan vaikka kuuntelemalla mun ässää. Niin mä huomasin, että kyllä mulla menee enemmän ne ässät sinne TH. Mutta kuunnellaan vähän tosta. Mä menen tähän prikhorukseen. I hate you now and forever. I hate you now. I hate you now and forever. I still love you but how? Siinä on ehkä pientä semmoista fiilistä. Mut kuunnelkaapa tätä. Eli let's go Brandon. Hey, you know what they say, huh? Tosi terävä. Ihan niinku sit se olisi, jos se on diessattu, niin ollaan FL Studion maksimuksella. Ihan niinku se olisi siinä.
Sitten mennään tänne Cheekin biisiin, mitä tänne jää, mut ei syytä huoleen. Aika voimakas, ei se nyt sinänsä pistä, mutta se on siinä rajalla. Pehmi. Tosta mä tykkään enemmän, se toi mutelle, mennään tässä välissä. I hate you. On hei rakas, kerro. On hei rakas. On hei rakas. Tosi natu, mut siinä on haettu sitä pehmeyttä. Mä mietin oikeesti tuo pehmin hei rakas biisiä tavallaan siinä samalla kun mä miksasin sitä, että mä haluun kaiken harshnessin tästä laulusta pois. Hey, you know, I still love you, but how? Me and you, I want you to my arms right now. Mä epäilen, että jos se on puhunut, niin se on enimmäkseen varmaan kuunnellut just A-osaa, ja siinä se TH korostuu enemmän, koska se on se botne-laulu. Mä laulan siinä ihan bassonuoteilla. Ihan pohjanuoteilla, kuunnelkaa. Tässä on niinku tärkeä tehdä pehmeäksi. Hey, you know what they say, huh? Tajus silti. You know what they say, huh? Tää on niin dirty ass. You know what they say, huh? Mut siis en mä oo mikään kritisoimaan. Kuunnelkaa vaikka mun Tampereen Tero ja varsinkin se remasteroitu versio, niin se S rupee olemaan siinä kyllä hyvin tämmöisissä hyvin digitaalisissa sfääreissä siinäkin. Olisi ehkä voinut remiksata sitäkin hiukan. Se on joskus vaan tosi vaikea inspiroitua sen remiksaukseen. Piirret muutosta ja toi on vanha biisi ja sen kuulee soundista. Totta kai eihän tää on nyt se tapa miten musiikkia kuunnellaan. Ja miksi mä kuuntelen noin lyhyen pätkän on se, että mä en halunnut mitään copyright-claimejä. Että et pahoittelut siitä. Mut mitä mieltä te ootte itse tommosesta pehmeästä S-stä TH? Mä kyselin ihmisiltä, että häirittääkö se heitä. No eli ehkä olisi voinut tähän mielenkiinnosta myös laittaa jonkun Dannyn oman biisin. Tiedässä, onko se? Pitäisikö se tehdä vielä? Ehkä se olisi aiheellista. Tässä näkyy aika hyvin nämä karttisijoitukset, UK-karttisijoitukset. Ja tossa on esimerkiksi UK3 ollut. Se on UK-piikki, toi olisi ollut 100. Mä valittiin tämän biisin. Siinä nyt on yksi tuotanto. Täällä oli kuitenkin hyvät näyttökerrat ja tosiaan Danny on ollut tämän tuottamassa. Mut analysoidaan nyt tätä S-iä taas vielä tämän mun biisin rinnalla. Verrataan tonne Losaa. Cheek. Siellä se kuuluu se S, juu. Mut tässä pehmin biisissä on mun mielestä tosi miellyttävä. Se menee vähän sinne, tiettekö? Se tarvii mennä. Se pitää kaiken sit semmosen harshnessin, mitä siinä äänessä voi olla, niin todella kontrollissa. Mä niin kuin... Mun täytyy sanoa semmonen, että se motiivi, mikä mun motiivi oli tehdä tää biisi, ja niin kuin miksata tää laulu näin pintaa, up front, you know, niin oli just se, koska se Scott McCullough sanoi mulle, että tee semmonen biisi, että ota mallia vaikka jostain Ariana Grandesta esimerkiksi. No se nyt antoi jotain Ariana Granden linkkejä mulle, että tee semmonen, missä on valtava up front laulu, niin se motiivi oli se. Ja sit Olmo halusi niin kuin tehdä hänet niin kuin... ylpeäksi tavallaan. Näyttää hänelle, että mä osaan tehdä niin. Sitä mä meinasin. Mut kuunnelkaa vielä tätä S-iä. Joo, mennään tälle mun S-iin. Tässä A-osassa ne on vähän kyseenalaisia. Kuunnellaan vähän. Tää on mulle tärkeä juttu. On sekin miellyttävä. Mut se on kato, sehän vaihtelee vähän. Se S ei joka kerta ihan samalla lailla käyttäytyy. Ever, I still love you, but how... Mä epäilen, että mä tein sen diessauksen suurimmaksi osaksi tässä osuudessa.
I still love you. I still love. I still love you. Pikkasen liikaa jo diessa. I still love you. Rakas kerro. Kyllä sitä ässää saa pikkusen enemmän olla. Edelleenkin 2 tunnin produktio, et ei tässä sinänsä ollut siitä kyse, että onko mä oikeassa. Mutta siis sanotaanko nyt näin, että legitisti kaikista korkeimmalla karttisijalla on ollut tämä Let's Go Brandon, mutta se gimmikki on siinä ollut tämä hashtag tietenkin. Mutta se on, onko se yli 6 miljoonaa näyttöä vetänyt, ja se on ihan bedroom production, ja sen kuulee just nimenomaan tuosta S-stä, muistakaa sitä eniten. Hey, you know no. Mutta se on koukku silti, se biisi. Sitten me ei päästä mihinkään. Mä halusin niinku just korvakarkkia, mä halusin niin pehmeän korvakarkin siitä kuin mahdollista. Mut siis eihän tää on valmis biisi edelleenkin. Kyllä mä sitä vähän niinku tuon tietenkin takaspäin nyt, varsinkin tämän perusteella. Mutta tota, eikö se ollut ihan hauska eksperimentti tsekata, että mitä, mitä sen S:n vähän niin kuin kuuluisi tehdä. Tossakin varmasti on paljon enemmän esimerkkejä, mutta taas vähän jotain perspektiiviä. Mä nyt valittin nämä biisit. Mitä mieltä te olette itse? Ja tota, katsotaan vielä, miten noin muut ihmiset siihen sanoo. Että onko heillä joku mielipide tästä. Jep. Ei mulla muuta. Peace. No niin, mä alan tässä hiukan väsähtään. Ollut pitkä päivä, tai kun mä oon miettinyt tuossa masteroimaan yhden trackin, julkaiseen yhden trackin, ja kävin futaileen, kävin tekemään jalkatreeniä ja kaikkea ynnä muuta. Anyway, niin mä nyt vaan nopeasti läpikäyn, että tästä jää tosiaan jotain teknistä tietoa semmoisella, jota jäi kiinnostaan, että minkälaisen prosessoinnin mä tein. Eli niitä raitoja tuli todella paljon. Mä nyt en mene sen tarkemmin näihin panorointiprosessointeihin tai reverbiprosessointeihin. Siellä on bussauksia paljon eri raidoissa. Mutta käytännössä tämä oli, niinku jos puhutaan pelkästään yksittäisestä monoraidasta, E-kutus, diesseri, tämä on ilmanen, joka lataa, CLA76 ottamassa 3-5 dpcen tasottelemassa piikkejä, mä käytän siellä saturaatio, release, maksiminopee, attakki vitosee, sitten CLAlla vähän flatille, ettei se meni kumeeksi, ja sitten sillä otetaan aika tuhdisti, täällä niin kuin oikeasti vedetään kränkätään oikein kunnolla, saadaan se oikein tasaiseksi laulu. Siinä oli viritys, autotune, se on kyllä viritetty ennen se raita. Siihen on jotain automaatioa tuolla Endless Mileilla, se ei tee mitään muuta. Ja sitten tää on tää diessaus, ja tää auttaa tää diploseri vetään vähän niitä pohjan ylimääräisiä taajuuksia tarvittaessa. Että tää tulee vähän makuun, että tää plugari nyt tekee sitä diessausta hiukan liikaa. Mun ei tätä tota pikkusen säätää thresholdia. Vähän vähemmän. Ja sit bussi on tärkeä. Niin SSL, channelin läpi, mennään vintage verbiin ja se on tube-asetuksella. Eli me saadaan nyt putken lämmöt sinne. Se on se limitointi, viimeinen leijeri. Mä en mennä tiedä, täällä mä otan yleensä sen 3 dpta varoiksi kokonaisuutta. Se on aina hyvä periaate. Jos tarvii, niin voi aina eekuttaa pikkusen. Analoginen ei ole nyt päällä, koska se on jo aika analoginen fiilis siinä kokonaissoundissa. Ja masteri tulee tekemään myös sitä. Täällä on esimerkiksi Coral Baxteri. Mut masterointi, edelleenkin masterointi oli Maken pikamasteri. Ja tää tosiaan prossu huusi hoosihannaa, niin en mä ehtinyt edes sitten tekemään korvalla. Joten meillä on tuntikausia vielä maaliin matkaa tämän produktion kanssa. Ei mikään monimutkainen. Ton verran mä äänitin tosiaan lauluja. Aika ykkösellä purkkiin periaatteella, että voi vähälläkin päästä, jos biisi on hyvin harjoiteltu. Mut ei mulla siihen oikeastaan muuta. Yes. Bonus! Virtualization! Siis toi on ihan vitun pehmeä nyt toi miksaus. Mut ehkä noi S:t vois pikkasen enemmän ottaa sieltä. Niinku vähän vähemmän diessata. Koska parissa kohtaan tuli vähän semmonen, että ei oikein edes erottanut sitä S:ää. Niin ehkä ihan snadisti vähemmän diessausta vois toimia. Limotoi toimii kyllä noinkin. Et ei oo missään nimessä niinku välttämätön. Mut mun mielestä pikkasen vähemmän diessiä
niin olisi vielä parempi. Yhteenvetona tästä tieteellisestä tutkimuksesta ja asian syvemmästä katselusta, niin täytyy sanoa, että pikkusen vähemmän diessausta, vähän himmata sitä, ja sitten se on mintissä. Tulen käyttää referenssinä tähän sitä Youngin Infinity-biisiä ja jotain ehkä Kikidi Augustin Hollywood referenssibiisinä. Kaiken kaikkiaan näyttäisi siltä, että ihmiset ei kauheasti siihen ässään kiinnitä huomioon. Se on tärkeä pienen pieni palapelin pala siinä eguaatiossa, miten hyvä siitä biisistä tulee. Ehkä luo uudelleen kuunteluarvoa sitä kautta, että ne on checkissä. Sulla ei mikään särähdä korviin. Se on yksi pieni aspekti, joka vaikuttaa sen kokonaisfiilikseen, minkä tämä biisi sulle antaa. Ja musta tää oli hyvä juttu tsekata tää, koska mä en ole ikinä keltään nähnyt mitään tämän tyyppistä videoa, joten se oli kreatiivinen tapa tutkiskella tätä asiaa. Tässä on nyt tutkittu, ja mä oon sitä mieltä, että ollaan oikeilla jäljillä. Joissain biisissä sitä diessausta on varmasti enemmän. Tästä videosta tulisi loputon, jos mä rupeisin vielä tsekkaa, että mitenkä siinä Infinity-biisissä se on diessattu, miten siinä Kikidi Augustinon Hollywood-biisissä se on diessattu, koska siinä Hollywood-biisissä se on kyllä todella prosessoitu se laulu. Se kuulostaa todella prosessoidulta, mutta se kuulostaa tosi hyvältä samanaikaisesti. Eli siellä on löytynyt se mintti sweet spotti kyllä, se on fakta. Ei mulla oikeastaan siihen muuta. Siellä tuli muutama eriävä mielipide, että siellä pikkasen särähtää tai pikkasen menee sössöksi. Ja se on totta, ja kyllä se munkin korvaa millisti menee muutamien ässien kohdalla, mutta niin kuin mä sanoin, se ei aina käyttäydy samalla laillakaan se ässä, että jos dies saa vähän niin kuin väärän ässän kohdalla, niin se voi olla muualla sitten vähän off. Ja sitten taas se ei välttämättä kyllä haittaa, jos se jossain hiukan särähtää se ässä, mieluummin hiukan särähtää, se pysyy vähän kirkkaampana, mutta sitten taas toisaalta, joskus se on kiva, että se vetää sitä vähän liikaa. Tämä on niin sitä, että mikä se nyt olisi tämän biisin kanssa, että se pitäisi se sweet spotti vaan etsiä, ja sen takia näitä projekteja ei saa hosua, vaan näitä kannattaa tehdä silleen niin kuin pitkään juoksuun pitkiä aikoja ja viedä hiljalleen maaliin. Se on semmoinen, minkä mä tässä hiljalleen alan oppia. Et sillä saa hiukan paremman vielä siitä lopputuloksesta ja sitten siitä voi olla hiukan ylpeämpi. Mutta kiitos seurasta. Palataan astialle. Ei tässä oikeastaan muuta. Pistäkää jotain kommentteja, jos tulee ajatuksia. Käydään niitä sitten läpi. Ei mulla oikeastaan muuta. Peace out.